Nyt. No niin, eli sitten opetan miten laitetaan luistin jalkaa. Vieläkään se ei onnistu kaikilta. Yhdelle tuli läksyksi opetella rusetti kotona. Elikkä ensimmäinen juttu. Nyt löystät tätä luistimen naruja ihan tänne loppuun saakka. Näin. Ja sen jälkeen kun on löysällä, niin avaat tämä läpyskän niin, että sun jalka mahtuu tonne. Jos nää on kireellä, niin se ei välttämättä mene sisään. Eli löystät niin, että saat revittyä tää läpyskä näin paljon auki. Sen jälkeen pujotat jalan sinne sisään. Ja sen jälkeen kiristät ihan täältä varpaista myöden. Ja nyt tää ei ole pitsin nypläämistä, vaan oikein kunnolla kahdella kädellä käytät voimaa. Miehekkäin vedoin, niin joka ikinen naru kiristetään. No niin, ja sit tässä oppilas näyttää esimerkkisuorituksen. Anna mennä. Eli, ja juuri näin, ojentaa jalkaa. Ja täysillä. Ja sit sen jälkeen kun se rusenin teko hetki lähenee, niin ne langat pidetään kireenä. Ja mikäs poikien tilanne? Löysää. Otetaan pois. No ja nythän pitää vieläkin niitä lankoja kireellä. Ja sen jälkeen tehdään se kuuluisa rusetti. Hyvä, kiitos.